The Badger. Tietää tämän homman. Eli Smirnoff Ice ja pullo. Aggressiivisesti tietenkin. Guinness Draft. Kölkki auki. Lusikka. Varovasti kaadetaan tällä kertaa. Halutaan, että tästä tulee kaksi kerrosta. Tää näyttää makealta, jos tää onnistuu. Mä en koskaan en tehnyt tätä. Sen takia haluan maistaa. Kattokaa sitä. Upean näköinen. Hauskan näköinen koktail oikeesti. Ihan kokeilemisen arvoinen. Pistä kommentti alle, jos oot testannut.